Verbityyppi 1. Sanan lopussa on 2 vokaalia. Viimeinen vokaali on a tai ä. Persoonapronomini on minä, sinä, hän, me, te, he. Ajaa. Minä ajan. Sinä ajat. Hän ajaa. Me ajamme. Te ajatte. He ajavat. Itkeä. Minä itken. Sinä itket. Hän itkee. Me itkemme. Te itkette. He itkevät. Asua. Minä asun. Sinä asut. Hän asuu. Me asumme. Te asutte. He asuvat. Istua. Minä istun. Sinä istut. Hän istuu. Me istumme. Te istutte. He istuvat. Katsoa. Minä katson. Sinä katsot. Hän katsoo. Me katsomme. Te katsotte. He katsovat. Puhua. Minä puhun. Sinä puhut. Hän puhuu. Me puhumme. Te puhutte. He puhuvat. Matkustaa. Minä matkustan. Sinä matkustat. Hän matkustaa. Me matkustamme. Te matkustatte. He matkustavat. Ostaa. Minä ostan. Sinä ostat. Hän ostaa. Me ostamme. Te ostatte. He ostavat. Minä ajan autoa. Sinä ajat pyörää. Hän ajaa lentokonetta. Me ajamme bussia. Te ajatte rekkaa. He ajavat mopoa. Hei, ajatko sinä pyörää? Kyllä, minä ajan. Minä en aja. Myös voit vastata ei, minä en aja. Ajaako hän lentokonetta? Kyllä hän ajaa. Hän ei aja. Voit myös vastata näin. Ei, hän ei aja.
Ajammeko me Helsinkiin? Kyllä, me ajamme. Me emme aja. Voit myös vastata näin. Ei, me emme aja. Ajatteko te mopoa? Kyllä, te ajatte. Te ette ajaa. Totta kai, jos on kysymys, ajatteko te mopoa? Te vastaatte, kyllä me ajamme tai me emme aja. Ajavatko he koko yön? Kyllä, he ajavat. He eivät ajaa. Tai ei, he eivät ajaa. Minä ostan auton. Sinä ostat pyörän. Hän ostaa lentokoneen. Me ostamme bussin. Te ostatte talon. He ostavat mopon. Ostatko sinä bussin? Kyllä, minä ostan. Minä en osta. Tai ei, minä en osta. Ostaako hän lentokoneen? Kyllä hän ostaa. Hän ei osta. Tai ei, hän ei osta. Ostammeko me talon? Kyllä me ostamme. Me emme osta. Tai ei, me emme osta. Ostatteko te auton? Kyllä te ostatte. Te ette osta. Totta kai oikea vastaus kysymykseen, ostatteko te auton? Kyllä me ostamme. Tai me emme osta. Ostavatko he mopon? Kyllä he ostavat. He eivät osta. Tai ei, he eivät osta. Itkee. Minä itken joskus. Sinä itket usein. Hän itkee aina. Me itkemme paljon. Te itkette joka päivä. He itkevät. Itketkö sinä joskus? Kyllä minä itken paljon. Minä en itke ikinä. Nukkua. Minä nukun hyvin. Leipoa. Sinä leivot leipää. Ymmärtää. Minä ymmärrän suomea. Antaa. Minä annan lahjan sinulle. Laittaa. Minä laitan ruokaa. Tietää. Minä tiedän. Kirjoittaa. Minä kirjoitan kirjettä. Odottaa. Minä odotan bussia.
Lukea. Minä luen kirjaa. Soittaa. Minä soitan kitaraa. Nukkua. Minä nukun. Sinä nukut. Hän nukkuu. Me nukumme. Te nukutte. He nukkuvat. Hei, nukutko sinä yleensä hyvin? Kyllä, minä nukun hyvin. Ei, minä en nuku hyvin. Minä nukun huonosti yleensä. Tai minä nukun huonosti joskus. Leipoa. Minä leivon leipää. Sinä leivot sämpylää. Hän leipoo kakkua. Me leivomme pullaa. Te leivotte, he leipovat. Hei, leivotko sinä pullaa viikonloppuna? Kyllä, minä leivon. Minä en leivo. Tai ei, minä en leivo. Ymmärtää. Minä ymmärrän. Sinä ymmärrät. Hän ymmärtää. Me ymmärrämme. Te ymmärrätte. He ymmärtävät. Hei, ymmärrätkö sinä? Kyllä, ymmärrän. Ei, minä en ymmärrä. Antaa. Minä annan, sinä annat. Hän antaa lahjan ystävälle. Me annamme, te annatte, he antavat. Hei, annatko minulla kynän? Kyllä annan, ole hyvä. Ei, en anna. Laittaa. Minä laitan ruokaa. Sinä laitat ruokaa. Hän laittaa. Me laitamme. Te laitatte. He laitavat. Hei, laitatko sinä ruoka tänään? Kyllä, laitan. Ei, minä en laita. Tietää. Minä tiedän. Sinä tiedät. Hän tietää. Me tiedämme. Te tiedätte. He tietävät. Minä en tiedä. Sinä et tiedä. Hän ei tiedä. Me emme tiedä. Te ette tiedä. He eivät tiedä.
kirjoittaa. Minä kirjoitan, sinä kirjoitat, hän kirjoittaa, me kirjoitamme, te kirjoitatte, he kirjoittavat. Minä en kirjoita, sinä et kirjoita, hän ei kirjoita, me emme kirjoita, te ette kirjoita, he eivät kirjoita. Lukea. Minä luen. Sinä luet. Hän lukee. Me luemme. Te luette. He lukevat. Minä en lue. Sinä et lue. Hän ei lue. Me emme lue. Te ette lue. He eivät lue. Odottaa. Minä odotan. Sinä odotat. Hän odottaa. Me odotamme. Te odotatte. He odottavat. Minä en odota. Sinä et odota. Hän ei odota. Me emme odota. Te ette odota. He eivät odota.